No niin, morjesta taas. Volvon purkaminen jatkuu. Sieltä jo taka-akselikin tippunut korista pois. Se olikin viimeinen komponentti melkein, mikä tuossa korissa oli enää kiinni. Mutta ennen kuin otin pois, niin vähän mallasin oma tekemää vannetyökalua tuossa. Voisi katsoa sen pikkupätkän tähän väliin, minkälainen laite se on. Ja katsotaan sitten, miten tuo taka-akseli purkkantui pois. Ja silloin puhuin tästä vannetyökalusta, niin se nyt on tulostettuna ja tässä vähän niin kuin testissä, että miten se toimii. Tällä hetkellä jousutus on niin kuin melkein pohjassa ja tähän nyt on säädetty niin on 16-tuumainen vanne ja on 8 tuuman leveä ja ET on niin kuin 0 nyt tällä hetkellä. Niin se vielä niin kuin aika lailla mahtuisi just se vanne tuohon, ainakin jos kääntäisi nuo reunat ympäri. Että täällä takapuolella se niinku ottaa kiinni tuonne. Mulla on tässä niinku hahlot tehty, niin mä voisin tähän periaatteessa vielä tuon renkaan profiilin niinku tehdä tuohon sitten niinku vielä, että sen näkisi kanssa. Tää ei ole ihan pohjassa silloin, jotta mujua tuolla välissä niin vähän heiluu. Tää on tämmönen nopea testailu nyt. Jos tästä nyt haluaisi leveyttä muokata, niin vähän löysättä tuosta ja laittaa vaikka tää 9-tuumainen vanne. Niin haetaan tuolta tuoni. Siinä on 9-tuumainen vanne nyt. Ja samalla kiristyksellä on täällä sitten tämä ET, niin siihen voi nyt laittaa vaikka +10 ja kiristetään. Nyt siinä on 9-tuumainen vanne ja ET on +11 tuli nyt, niin voi katsoa tavallaan sisäpuolen, miltä se näyttää, että ottaako mihin kiinni ja sama sitten tuon ulkopuolen. Tää on aika sama kuin äsken oli 8-tuumainen ja ET 0, niin se oli aika lähelle sama tuo ulkopinta, kun nyt on 9-tuumainen ja ET +10 tai 11. Ja se on sitten vantteen jos haluaa, niin tuosta pultit irti ja siirtää eri reikkiin. Tää on vähän paksumpi tämä mitä itse vanne, että niin tuo jarrun satulan istuvuutta, niin sitä nyt ei pysty ihan tarkkaan sanomaan, se vähän riippuu tietysti vanteesta, mutta semmonen, että jos tämä mahtuu, niin pitäisi kyllä mahtua vannekin. Mutta tämmönen vannetyökalu tuli tehty. Taka-akselin irrotus tässä menossa ja täältä on jo kaikki oikeastaan irti. Tuo pultti on tuonne ruostunut, niin se nyt on vielä siinä. Toiselta puolta lähti. Eli tää ylempi tukivarsi ja täältä on jo nämä irti. Eli tää on periaatteessa nyt pelkästään tuon iskarin varassa. Molemmin puolin. Niin nyt olisi tarkoitus laskea tää lattiaa vasten ja sitten irrottaa tuo iskarin yläpää ja nostaa kori päältä pois, niin akselin pitäisi jäädä lattialle. Akseli lähti hyvinkin mukavasti onneksi ja ei tässä ollut ihan älyttömiä. Sitä vähän puolen ylempi tukivarsi, mikä jäi paikalle, niin se ei lähtenyt vaikka tässä pääsi vähän paremminkin operoimaan, niin se piti rälläkällä vetästä tuosta poikki. Se oli se sisäholkki ruostunut niin tiukkaan siihen pulttiin kiinni. Muuten kaikki on lähtenyt niin kuin tosi mukavasti irti ja purin tästä nämä jarrutkin kaikki pois ja vetarit ja sitten tein tuolla laserleikkurilla tämmöisen vähän niin kuin likasuojan, että pystyisi hiekka puhaltamaan tämän taka-akselinkin, niin ei menisi sisälle tavara tuosta. Tältä puolelta on vielä kiinni laittu, kun öljyn valotus tässä menossa. Ensin käsin pystyyn tuon koko akselin ja sitten laitoin vähän kallelle, niin sai rauhassa sinne valutella. Tää laittaa tuo tulppa tuohon kiinni, niin se on taka-akselikin valmis puhallusta varten. Rillinkit on sisälle sulamaan tuossa. Tää vähän renkkasella, että ilma ja
nokkapyörä on nyysitty, niin pitää tuo tuohon ehti paikalleen ja sitten ruveta vähän näitä kiinnikkeitä pikkuhiljaa tuonne korin puolelle niin kuin suunnittelemaan. Tässä toisessa päässähän minulla on tämmönen hieno kampi ketjuvälitys, niin saapi tällä niin kuin pyöritellä tätä autoa tavallaan. Ja sitten on, en nyt muista ihan tarkkaan, oliko siinä peräti 5 asteen välein tuo lukitus, kun siinä on kaksi reikkää niin kuin tuossa takalaipassa ja tässäkin on aika tiukkaan tässä pyörässä. Niin saapi lukita sen niin kuin siihen asentoon, mihin haluaa. Tämä toinen puoli on sitten vähän yksinkertaisempi, että siinä on pelkästään tämä vaakatason lukitus vähän niin kuin kuljetusta varten, niin saapi lukita tuohon, niin ei ihan pyöri miten sattuu. Halusin vähän mallata ennen kuin laitan tuohon rilliin, niin myös keulan renkaan istuvuutta. Samat 16-tuumaiset nyt eessä, mutta ne ei ole käännetty, ne on vaan siirretyt keskiöt. Takana ei ole nyt niin kuin akselliika paikalla, että se on vaan tuossa pyöritetty malliksi. Vähän niin kuin, että miltä se niin kuin voisi näyttää, että kun siirtäisi vähän eteenpäin niin kuin aksellia tuohon kaareen nähen. Aika paljon paremmalta se ainakin omasta silmästä näyttää. Tämä kori nyt niin kuin nousturin varassa ja käpälät on niin kuin lattia vasta, että tätä ei nyt tällä hetkellä niin kuin alemmas saa. Heitin tuon toisen runkopalakin nyt paikalleen sen aikaa, että sain tämän niin kuin suurin piirtein niin kuin tuon alatukivarren edes tuohon paikalle, että näkee vähän niin kuin missä kohdassa se rengas on. Tuolla on pikkusen pallonivelestä irti. Se nousi se niin kuin toista senttiä vielä niin kuin tuo ylemmäs, niin nyt on tavallaan tilanne se, että on vähän niin kuin pohjelöintikumin varassa tällä hetkellä tällä korkeudella. Ja lain mukaan siinä pitää vähintään 8 senttiä jäädä niin kuin maavarraa. Ilmeisesti niin kuin alimmasta kohdasta autosta, mutta en tiedä miten ne pakoputken tulkitte siihen. Tällä hetkellä on niin kuin runkopalakkiin 13,5 senttiä. 8 on kyllä tosi vähän, mutta vähän niin kuin haen tässä nyt sitä, että mikä on se matalin asento tavalla, että vielä niin kuin, jos joku pussi vaikka tyhjenisi jostain syystä, niin se jää kumin varaan ja pystyy vielä niin kuin ajamaan pois. Ja mitä tässä nyt niin kuin haen, niin vähän silleen, niin kuin, että mikä on se hyvä ajokorkeus ja semmoinen niin kuin ajokorkeuttakin niin silleen, että reilusti ylöspäin, vaikka lähdet mökkitielle, mikä se on silloin. Sitten kun menet vaikka jonnekin parkkiin, jos haluat laskea sinä tonttiin auton, niin että missä tämän tuki, niin kuin mikä on jousen pituus tuossa nyt, kun ei tullut mitattuun silloin aikaisemmin. 18,5 senttiä tässä vaiheessa niin kuin jouselle tilaa kiinnikkeinen. Vähän nyt sillä niin kun tätä rupesin katsomaan, että jos siihen joutuu vielä yhdet pussit niin kuin ostamaan, niin tietääpä vähän niin kuin nyt miettiä, että minkälaiset sinne niin kuin mahtuu. Ja kun joka pussilla on vähän niin kuin semmoinen optimialue, korkeusalue, millä se on niin kuin, toimii niin kuin parhaiten tietyllä paineella, niin se saattaa olla, niin kuin, mitä tuossa kahden noita Airhouse 2, niin siinä taisi olla, oliko se 13-15 senttiä niin kuin semmoinen hyvä ajokorkeus sille pussille. Niin tästä jos vielä vähän nostaisi ylöspäin, niin jos nyt leikitte, että tämä olisi niin semmoinen ajokorkeus, millä minä haluaisin ajella, pois lukuin sitten jotkut vaikka mökkitiet, missä nostaisi vielä ylemmäs, mutta niin kuin semmoinen niin kuin jonkunlainen ajokorkeus, niin nyt se on 20 senttiä niin kuin tuo jousen korkeus, niin siinäkin jos miettisi, että se on se 14 senttiä,
vaikka se pussin korkeasta jääpi vielä pelivaraa nostaa ja pelivaraa laskee, niin 3 senttiä kärsii olla niin kuin molempien kiinnikkeiden tavallaan paksuus, niin turvottamahan aina pystyy, se ei ole ongelma. Ja tällä korkeudella siinä olisi tosissaan jouselatilla niin kuin 19 senttiä. Ihan ei ole tasapainossa tämä kori tuossa rillillä, että perä saisi olla niin kuin että perä pitäisi olla jo vähän korkeammalla kanssa, mutta keulalla lähinnä nyt tässä hankki. Täällä oli tosiaan tarkoitus vähän nyt katsoa taustatietoja, jos ne uudet ilmajouset hommaan. Ja kaikille puritisteille niin muistiksi, että tämän saa takaisin vakioksi, jos haluaa. Että tarkoitus on, että ne on kaikki pultilla irrotettavissa ja vaihdettavissa. Että ei tämä auto tähän pillannu, vaikka se välillä tässä kosissa onkin. Eli tässähän oli tämä koko keula palakki aika risa, niin nyt sitä tuossa vähän niin kuin selvittelin ja mietin, että mitä kaikkea tästä pitää ottaa pois. Yllätys! Nyt on leikattu kaikki pois, mitä tarvii. Tämä on yllättävän niin kuin monimutkaisen näköinen, tai aika monimutkaisen näköinen niin kuin tämä yläosa, ja tässä on muun muassa tuohon tulee tuo keulapelti kiinni niin, mutta onneksi tämä yläosa, monimutkaisen osa on niin kuin ehjä, niin sitä ei tarvitse. Ja nämä tuet on täällä ehjät täällä alapuolella. Niin minä sain nyt tästä pois ne vanhat pellit, ne oli pistehitsillä kiinni, ja tämä on tämmöinen, tästä näkee, eli siinä on tämä takaosa niin kuin päällä ja tuo alla, että siinä on vielä sauma tuossa. Niin tämä takaosahan on ihan simppeli, tämä on ihan suora linja. Ja tuolla päässä on tuommoinen niin kuin pieni niin kuin mutka, mutta tuohon asti se on niin kuin samalla korkeudella vielä. Se on aika helppo tehdä. Eli tuon takapellin teen tuohon ensin. Saa noihin kiinni ja saa täältä sisäpuoltakin vähän hitsattua, jos tarvii. Ja tämä keulaosa sitten, niin tämä on tämmöinen pokattu pelti. Ja tässä on pieni mutka, mutta sekin on sinällään hyvä, että siinä on vain yksi mutka tässä keskellä. Eli tuohon kun tekee pystysauman, niin saa vettä suoralla pokata tuohon niin kuin pelliin ja tehdä tuommoisen. Tai itse asiassa pitää tämä pelti tehdä ensin, kun se meneekin tuonne alle. Mutta anyway, tällä puolella sitten pitää vähän tätä palkin alareunaa paikata. Mutta tässä ei periaatteessa tarvitse tehdä kuin tämmöinen U-muoto ja tämä etureunapelti sitten peittää sen. Vähän niin kuin tällä puolella, niin tämä pitää tuonne sitten rakentaa tämä osa. Että se niin kuin kääntyy tavallaan vielä tuon alapellin päälle sitten tuosta vähän. Näytti alussa paljon monimutkaisemmalta, mitä se sitten on. Tai toivottavasti ei ole niin monimutkainen. Tuolta otin kanssa akkukotelon äsken irti. Se oli tuonne hitsattu ja tässä oli varmaan, että alkuperäisiä kiinnikkeitä jäljellä vielä ne otin pois. Tämä pelti periaatteessa jäi ehjäksi, mutta siinä oli reikiä ja aika pehmeän näköinen ja vielä tuossakin jäi pikkuinen halakkema. Niin tuohon tein uuden pellin ja tuossa oli pientä syöpymää, niin siihen uusi ja tuohon pikkupala ja tuonne pikkupala, niin saa alkaa tämä keula niin kuin aika hyvä. Joo, kävin tätä runkopalkkia vähän parsimaan tai katselemaan vähän miltä tämä näyttää. Tästä oli tosissaan pikkuinen reikä tämän moottorin runkopalkin niin kuin alla, niin siinä on muhinut. Mutta ei tästä loppukädessä tarvinnut kuin tuommoinen pala ottaa, mutta tämä on jännä, kun tämä on niin kuin aivan täynnä semmoista töhnää tämä koko kotelon pohja. Että niin kuin mistä se on niin kuin sinne tullut ja en tiedä, onko tuo toisenkin puolen sitten vai onko se nimenomaan sen takia tämän puolen ruostunut, että sinne on jostakin sitä töhnää tullut noin paljon. Ne yritin putsata nyt tuosta enimmät pois. Ja tässä on niinku tupla tämmönen rauta tuohon asti. Pitkä tuommoinen niinku pistehitselläkin, niin siellä on niinku tämä
palakin pultti. Tällä puolella se on niin tässä päällä sitten tämmöinen, että siinä on myös tämä simpukan rauta, niin se on tupla tässä päällä, mutta takana niin se on tällä sisällä. Ja tuossa oli edellinen paikka, tai niin kuin vanha paikka. Vanhat paikat niin kuin laitettu vähän niin kuin ilmeisesti ruosten päälle, ei ole jaksettu rälläkäjä kunnolla pois. Ja tämä on niin kuin aika lailla tämmöinen tämän puolen palakki. Että se on niin kuin sisäpuolelta, no tässä oli ulkopuolellakin, mutta niin kuin sisäpuolelta varmaan lähtenyt jotenkin tuo. Se on aivan täynnä tämä niin kuin koko kotelo niin kuin ruosten lastuu ja kaikkea töhnää. Mutta tämän sivun saapi nyt tästä varmaan yhtenäisenä, kun se on suora, niin tuonne asti ja pohja on kanssa, tässä on vaan pikkuinen viiste tällä puolella, niin kun tuohon asti tulee niin kuin tavallaan kohtisuorana ja se tästä sitten kääntyy tuommoisen niin kuin pienen viistoon, joka täsmäisten tämän vaihdelaatikon rauvan kanssa. Niin pitää tehdä tämä melkein tähän nyt ensin tuohon asti ja sitten vasta ottaa niin kuin tämä työn alle, muuten häviää muodot kokonaan tästä. No niin, auto on saatu nyt grilliin kiinni ja toistaiseksi on vielä myös nosturin varassa mutta kohta otetaan se pois, niin katsotaan miten meidän käy. Takapää tuli kiinni näihin vakiopuskurin kiinnikkeisiin, eli tämä on niinku puskurin rauta. Se on kiinni 3 pultilla ja se on niinku, mitä täällä nyt on semmoista runkopalkin tapasta niinku täällä takana, niin se on niinku niihin pelteihin tulee nuo pultit. Ja hyvin simppeli tuonne vaan lattaravan pätkä toiselle pultille ja tuohon kulumarauta ja eiku hitsillä kiinni. Sitten tein tänne sisäpuolelle vielä tuommoiset pienet lisätuet. Ihan huonekaluputkea vaan, mutta tuolla alhaalla menee nuo palkit ja nuo ei mitkään hirmu korkeat ole. Ja nuo on niinku oikeastaan vähän niin kuin en uskaltaisi jättää, vaan noiden varreen nuo sivupellitkään nyt ei välttämättä ihan hulluna. Auttaa jonkun verran, mutta kuitenkin. Niin tuo nyt on tuommoinen vähän niin kuin kolmiorakenne, että se menee tuonne missä oli nuo saranat kiinni. Ja niiden jouset irrotin tuossa niin siitäkin pikkupätkä voisi katsoa tuossa. Tää ottaa vielä nämä takakontisaranat pois. Ja näissähän on tämmönen jousi tuolla, mikä on aika tiukka. Toisen puolen tuossa otin jo. Ja tämä olikin tuossa näkyy jälki. Se oli niinku tuota vasten eikä täällä oikeassa paikassa. Toimi toki sielläkin, mutta tehnyt jäljen. Siitä on halennut tuo pää. Ehkä se vielä sillä toimii sen verran mutta tää on niinku muovi tämä toinen osa. Ja miten tää nyt niinku saa irti, niin tää kun laitetaan niinku kontti kiinni, eli on puristuksessa, niin tähän rautalanka niin kuin noin, ja sitten kun avaat on saranan, niin se lähtee niin kuin pois sieltä. Ja näissä on yllättävän paljon voimaa. Tämä nyt onnistui sinällään helposti, koska se oli tosiaan tuolla, niin sen sai tuon rautalangan niin kuin pujotettuun tuonne. Tää päähän on helppo, kun siinä on reikä tuossa pinnissä. Mutta tämä puoli nyt vähän, että miten tän saa, koska tää on tällä niin tiukassa paketissa, että mistä saa sen rautalangan laitettua. Mutta tällä tyylillä ne saa niin kuin pois. Ja keula on ihan kanssa puskurin kiinnikkeisiin pultattu, eli sillä on kaksi pulttia tuossa runkopalkeissa. Nämä oli mulla kuplassa samalla, sit piti vaan irrottaa vähän nuo reivat, ei mahtunut ja
Pikkusen leveyttä piti muokata, että ennen oli niin kuin kiinni noissa kohdissa, niin ei siinä älytön ero ole kuplalla nähden niin kuin näissä. Mutta ne on kyllä siinä, ja täällä on aika paljon topakammat niin kuin nämä palakit, mitä takana, ja sitten siinä on vielä tuonne jäykistepalkki vähän niin kuin tuonne. Niin. Ja tää on aika paljon kevyempi tää keula, mitä tuo perää, kun eihän täällä ole niin kuin peltiä. Et tuosta niin kuin otti kiinni ja nosti, kun se nyt oli näiden tassujen varassa, niin ihan helposti sai nostettua, mutta perästä kun otti, niin eipä niin vaan noussutkaan. Että sillä on painoa aika paljon enemmän täällä. Ja tuo alaputki tässä, niin sehän vaan yhdistää niin kuin nämä päät. Se on niin kuin vetotanko, koska tämähän niin kuin halluisi kääntyä niin kuin näin. Se on niin kuin vetotankona tuossa välissä. Ja äsken kiristin sen, niin siinä nyt on pieni semmoinen esijännitys. Ja vedin tuolla kuormaliinalla sitä pikkusen ja sitten tiukkasin tuon pultin, niin se on pikkusen jännityksillään. Mutta laskettahan tuo nosturi ja katsotaan miten käy, että kuuluuko pauke ja nyt kähtäkö auto saman tien. No niin, sitten lähtee. Siinäpä se on. Testattaanhan miten pyörii. Se on aina jännittävä osa, että yksi asia mietti autokantavan tälle niin kuin se on tarkoitettu ja sitten toinen kylellään ja ylös alas. Että joo, tässä selvästi on niinku tuo katto nyt niinku painavampi, että se olisi pitänyt tämä akseli olla vähän niinku ylempänä. Mutta jotenkin kuvittelin, että tässä on niin paljon enemmän massaa tässä pohjassa, mutta se on vaan niin paljon kauempana tuo katto sitten tästä. Mutta ei tämä nyt niinku älyttömän pahaa, sen sopi hallitusti. Just mahtuu. Joo, seuraavaksi se pitää kääntää takaisin oikeinpäin ja lukita kuljetusasentoon. Kuljetusasento ja siirtää ulkokautta tuohon toiseen kohtaan, niin sopii nosturin vapaaksi. Siinä se onkin taas, kun lähdet tuommoista kuljettamaan, että miten se toimii.
siirtyi tuolla koneella, ei ollut ongelmaa. Ja ensin tosiaan tarjosi, että olisi vetokoukkuun laittanut, mutta se oli 20 senttiä varmaan ylempänä kuin tuo vetokuula, vetokita tuolla, niin ei riittänyt nostovaraa tuossa pyörässä ja tuntui vähän sen verran huteralta. Niin tein tuommoisen pikaratkaisun, että tuohon vaan reikä ja nyt tuommoinen irtokuula siihen. Niin sillä oli hyvä. Sillä oli ihan hyvä, niin sai nostella ja laskea sitten vähän, kun sen verran pitkä tuo kuitenkin, niin helposti ottaa maahan kiinni tuo keskiosa tai nuo jalat. Niin sai vähän nostella ja sinällään hyvä, kun etuperi saa ajan, niin näki koko ajan niin kuin mihin on menossa. Mutta ei ihan kerralla taittunut tuohon. Sen verran pitkä on tämä väli 6 metriä, mitä melkein tuonne aika loivalla kaarteella tulee, mutta siinä se. Laitoin kyljelleen tuohon nyt, niin vähän enemmän tilaa tässä kävellä ovelle. Ja varmaan seuraavaksi tuossa melkein tehdä tuo hiekkapuhallus. Katsoa joku viikonloppu, että on hyvät kelit ja käyttää laitteet tässä sitten, niin puhaltaisi tuon pohjan kokonaan. Ja varmaan tuon moottorihuoneen nopellit ja sisäpuoltakin katsoa vähän noita paikkoja, mistä olisi hyvä puhaltaa. Ja siinä on irto-osien laatikko. Alustan osat ja jotta tukipalakkia, rautoja, mitä nyt on irrottanut. Siinä on vähän puhallettavaa kyllä. Mutta nyt on lopultakin auto rillissä ja projekti etenee taas pikkusen uuteen vaiheeseen. Mukava tehdä aina semmoinen välisiivous ja sanoa itselle, että nyt on hyvä välihetki tavoitettu ja huillappas vaikka päivä ja pari tuossa. Hyvä, eikö ensi kertaa. Moro!